Ja me julistamme teille sen hyvän sanoman, että Jumala on isille annetun lupauksen täyttänyt meidän lapsillemme, herättäen Jeesuksen niin kuin myös toisessa psalmissa on kirjoitettu. Sinä olet minun poikani, tänä päivänä minä olen sinut synnyttänyt. Ja että hän herätti hänet kuolleista, niin ettei hän enää palaa katoavaisuuteen. Siitä hän on sanonut näin. Minä annan teille pyhät ja lujat Daavidin armot. Sen tähden hän myös toisessa paikassa sanoo, sinä et salli pyhäsi nähdä katoavaisuutta. Sillä kun Daavid oli aikanansa Jumalan tahtoa palvellut, nukkui hän ja tuli otetuksi isiensä tykö ja näki katoavaisuuden. Mutta hän, jonka Jumala herätti, ei nähnyt katoavaisuutta. Olkoon siis teille tiettävä, miehet ja veljet, että hänen kauttansa julistetaan teille syntien anteeksi antamus ja että jokainen, joka uskoo, tulee hänestä vanhurskaaksi, vapaaksi kaikesta, mistä te ette voineet Mooseksen lain kautta vanhurskaiksi tulla. Kavahtakaa siis, ettei teitä kohtaa se, mikä on puhuttu profeetoissa. Katsokaa te halveksijat ja ihmetelkää ja hukkukaa, sillä minä teen teidän päivinänne teon, jota ette uskoisi, jos joku sen teille kertoisi.